Mä lähden tätä ohjelmointiteemaa nyt lähestymään tällaisesta näkökulmasta, että mennään ajattelu edellä ohjelmointiin. Ja tässä ehkä niin kuin taustoituksena se, että on olemassa paljon erilaisia varhaiskasvatukseenkin soveltuvia appeja, ohjelmistoja, leluja, erilaisia tämmöisiä ihan konkreettisia laitteita, mitä me voidaan ohjelmoinnin harjoittelussa käyttää. Mutta sen sijaan, että lähtisin nyt ottamaan tämmöistä ikään kuin laitenäkökulmaa tähän, niin nyt pyrin puhumaan aiheesta ehkä just siitä näkökulmasta, että minkälaisia ajattelun taitoja ylipäätänsä ohjelmointi vaatii. Eli mitä algoritminen ajattelu on. Ja sitä kautta sitten mä lähden lähestyä tätä teemaa niin, että miten me voidaan tällaista algoritmista ajattelua harjoitella myös ihan vaikka täysin ilman laitteita, mutta toki nämä kaikki samat periaatteet sitten kyllä soveltuu hyvin, jos on käytössä erilaisia digitaalisia apuvälineitä, millä sitä ohjelmointia tai algoritmista ajattelua voi myös soveltaa. Hyvin pikaisesti kerron teille, kuka mä oon. Silloin on usein vähän mukavampi myös kuunnella alustuksia, jos tietää, kuka se tyyppi siellä äänessä sitten pohjimmiltaan on. Mä siis työskentelen varhaiskasvatuksen yliopiston lehtorina ja tutkijana Helsingin yliopistolla. Ja mulla tutkimusteemat, mistä olen kiinnostunut, niin on etenkin tiedekasvatus, tämmöinen ylipäätänsä tutkiva toiminta. Kestävyyskasvatus, vedän tällaista kettuhanketta, joka mahdollisesti sitten joillekin osallistujistakin on tuttu. Ja siihen kettuhankkeeseen siis liittyvää tutkimusta nimenomaan. Olen innostunut matematiikkaan liittyvistä teemoista ja sitten teknologiakasvatuksesta. Ja kaikkia näitä nivoo yhteen tämmöinen leikillinen lähestymistapa. Sen lisäksi usein itteeni tituleeraan tällaiseksi tiedekasvatuksen sekatyömieheksi. Eli paljon pyrin sitä popularisoimaan tiedekasvatusta silleen laajassa kuvassa. Ja muutamia yrityksiä sen popularisointiin on muun muassa Sanoma Proon kanssa tehty tämmöinen lasten tiedeseikkailukirjasarja. Pikkukakkoseen ollaan Ylen kanssa tehty 3 tuotantokautta Tiedonjyvä nimistä lasten tiedeohjelmaa. Olen Kide Sciencein yksi perustajia, se perustuu mun tutkimukseen, mahdollisesti Kide Science myös joillekin teistä on tuttu apuväline tähän tiedekasvatukseen ja on ollut sitten Pikkukakkosen Eskari-sovellukseen matikka- ja ohjelmointiosuuksia tekemässä. Eli kaikin tavoin pyrin tiedekasvatusta, matemaattista ajattelua, teknologiakasvatusta, kestävyyskasvatusta sitten edistämään sekä tutkimustyössäni että sitten tällaisessa yhteiskunnallisessa vuorovaikutuksessa. Mutta aloitetaan pohtimalla sitä, että mitä ohjelmointi itse asiassa oikein on. Ja tällä puhekielessä me käytetään usein myös termiä koodaus, mutta ohjelmointi on ikään kuin se virallisempi termi sitten tähän toimintaan liittyen. Ja ohjelmoinnilla me tarkoitetaan yksinkertaisesti sitä, että me pyritään antaa tietokoneelle mahdollisimman tarkkoja yksiselitteisiä toimintaohjeita. Ja jotta me pystytään sitten näitä toimintaohjeita antamaan, niin toki meidän täytyy hallita erilaisia ohjelmointikieliä esimerkiksi, mutta vielä sitäkin ennen, niin meidän täytyy pystyä algoritmiseen ajatteluun. Ja algoritmisella ajattelulla sitten taas tarkoitetaan sitä taitoa, että sä ymmärrät, että millä tavalla koneita voidaan käskeä. Ja tätä taitoa me voidaan oikein mainiosti harjoitella myös ilman laitteita. Ja tulevaisuuden taitona tämä algoritminen ajattelu on loppupeleissä äärimmäisenkin tärkeä, koska jos me mietitään ihan meidän arkipäivää, niin meidän ei tarvitse paljon aamiaista pidemmälle mennä, kun me ikään kuin ollaan käsketty koneita jo tekemään asioita meidän puolesta. Ihan vaikka kahvin keittäminen, jos sen tekee esimerkiksi kahvin keittimellä, niin siinä on jo hyvin yksinkertainen
algoritmi ikään kuin siellä kahvinkeittimen toiminnan taustalla. Eli mitä tapahtuu, kun me se virtanappi painetaan päälle ja missä järjestyksessä. Ja sitten totta kai kaikki nämä edistyneemmät digitaaliset teknologiat, niistä puhumattakaan, niin siellä on hyvinkin monimutkaisia algoritmeja ja erittäin edistynyttä algoritmista ajattelua taustalla. Ja pohjimmiltaan algoritminen ajattelu on yksinkertaisesti ongelman ratkaisemista. Ja erittäin tärkeä huomio on se, että me voidaan jo hyvin pientenkin lasten kanssa alkaa harjoittelemaan algoritmisen ajattelun periaatteita. Ja vaikka lapsi ei koskaan hakeutuiskaan sitten aikuisuudessa sellaisten ammattien tai harrastusten tai toimintojen pariin, missä sitä varsinaista ohjelmointityötä tehdään, niin siitä huolimatta se, että meillä on kyky tämmöiseen algoritmiseen ajatteluun, niin se auttaa meitä ihan sellaisissa arkisissa ongelmanratkaisutilanteissa tai hyvin moninaisissa ongelmanratkaisutilanteissa, mitä sitten tosi monenlaisissa positioissa ja toiminnoissa päästään ja joudutaan tekemään. Algoritmisen ajattelun voi vähän niin kuin yksinkertaistaen, tälleen varhaiskasvatuksen näkökulmaa katsoen, niin jaotella ikään kuin neljään tällaiseen toisistaan riippuvaiseen toimintoon. Ja algoritminen ajattelu pitää muun muassa sisällänsä sitä, että me pystytään asettaa tapahtumia järjestykseen, eli pohtia erilaisia järjestyksiä. Ja tätä voidaan kutsua myös sitten jaksottamiseksi. Sitten sieltä löytyy tämmöinen osa-alue, jossa meillä olisi kyky purkaa suurempi ongelma pienempiin osiin. Sitten sinne kuuluu tämmöinen toistuvien toimintatapojen havaitseminen. Ja sitä kautta sitten, kun me havaitaan niitä toistuvia toimintatapoja, niin ilman muuta sitten se, että miten me pystytään sitten automatisoimaan niitä toistuvia toimintatapoja, jolloin meidän ikään kuin ongelmanratkaisu helpottuu. Ja sitten sieltä löytyy tämmöinen kuin algoritmin eli toimintaohjeen muodostaminen. Ja mä käyn nämä jokaisen nyt yksi kerrallaan läpi ja annan myös sit ehdotuksia siihen, että millaisia lapsen näkökulmasta arkisia tilanteita me voitaisiin käyttää näiden kaikkien osa-alueiden myötä sitten, että voitaisiin harjoitella näitä algoritmiseen ajatteluun kuuluvia osa-alueita. Ja tosiaan ne, mitä tässä esitän, niin on vaan pienen pieni jäävuoren huippu niistä kaikista mahdollisuuksista, mitä sitten olemassa tietenkin on. Ja toivottavasti tänään sitten ehitte yhdessä pohdiskella niitäkin teemoja enemmän. Mutta jos me lähdetään katsoa eka tätä tapahtumien järjestykseen asettamista, eli jaksotusta. Se, että lapset pystyy pohtimaan sen, että missä järjestyksessä jonkun toiminnon osa-alueet pitäisi tapahtua tai pitäisi suorittaa. Totta kai lapsilla täytyy silloin olla kehittynyt jonkunlainen käsitys ajasta ja ajankulusta. Ja tässä kohtaa mennään sitten hyvin eheyttävästi myös matematiikan teemojen kanssa yhteen. Ja me voidaan tosiaan tällaista kykyä tehdä jaksotuksia ja asettaa tapahtumia järjestykseen, niin harjoitella ihan esimerkiksi tällaisten tarinatapahtumakorttien kautta. Mulla on tuossa esimerkkinä tutusta sadusta, kolmesta pienestä porsaasta tuommoiset tarinaan linkittyvät kortit. Ja sitten jos tarina on lapsille tuttu, niin voidaan sitä pohtia sitten ihan näiden vaikka irtileikattujen korttien avulla, että miten tämä ikään kuin tapahtumasarja kulkee niin, että siinä ikään kuin se kronologisuus olisi sitten se, mikä siinä tarinassakin on. Ja toki näitä tällaisia jaksotuksia me voidaan pohtia ihan, kun me mietitään meidän vaikka päivärytmiä tai päivän tulevia tapahtumia. Niihin on paljon erilaisia, ihan sellaisia keinoja, mitä varmasti paljon jo teette ja siellä päiväkodin arjessa tehdään, mutta ehkä sitä ei osata yhdistää aina, että hetkinen, että tämähän itse asiassa menee limittäin myös tämän algoritmisen ajattelun taitojen harjoittelun kanssa. Sitten meillä oli tämä toinen algoritmisen ajattelun osa-alue, eli ongelman purkaminen osiin.
Ja siitä hyvin tämmöinen arkinen esimerkki voisi esimerkiksi olla semmoinen pukeutumistilanne. Eli kun me lähdetään lasten kanssa miettimään, että jos me ollaan nyt menossa ulos ja puetaan vaatteita päälle, niin minkälaisista osista esimerkiksi tämä meidän pukemisen niin sanottu ongelma koostuu. Siinä voi olla sitten tilanne se, että siellä on sateinen sää ulkona ja sinne tarvii pukea sitten ensin ne ulkovaatteet ja sitten ulkovaatteiden päälle vielä esimerkiksi kuravaatteet ja kumisaappaat. Siinä voidaan ikään kuin lasten kanssa esimerkiksi näillä ihan klassisilla vaatekorteilla sitten lähteä purkaa sitä ajatusta osiin, että millainen vaatetus meidän pitäisi saada tuonne tiettyyn säähän esimerkiksi laitettua. Ja sitten päästään heti sen jaksotuksen kanssa tekemisiin, kun aletaan miettiä sitä, että no missä järjestyksessä nämä vaatteet kannattaa päälle pukea. Että ehkä niitä kumisaappaita ei kannata ihan ensimmäisenä jalkaan laittaa, tai sitten voi olla vähän hankalaa pukea niitä muita vaatteita. Ja tämän kaltaisia arkisia esimerkkejä meillä on lukuisia, missä me voidaan lähteä tosiaan pohtia sellaista yhtä toimintoa ja miettiä, että minkälaisia osa-alueita siihen kuuluu. Ja sitten lähteä niitä osa-alueita laittaa järkevään järjestykseen. Sitten jos me päästään tässä ongelman purkamisessa osiin, niin vähän askelta edistyneempään muotoon, niin silloin me voidaan lähteä pohtimaan just sitä, että no ensinnäkin tämä, että mitä tuossa äskenkin oli, että millaisista osista tämä meidän ongelma koostuu. Ja sitten sen jälkeen me voidaan lähteä ottaa sinne mukaan myös ajatusta siitä osien suhteellisuudesta, että no miten nämä osat suhteutuu toisiinsa. Ja sitten kolmantena vielä se osien funktionaalisuus, eli millainen vaikutus niillä on toisiinsa. Ja esimerkiksi tuossa mulla on kuvassa tuommoinen lapsi, joka potkaisee palloa, niin silloin ikään kuin siinä meillä olisi tarve saada toi pallo menee maaliin ja sitä voidaan pohtia, että tämä toiminto nyt koostuu siitä, että meillä on jalka, joka heilahtaa ja osuu palloon ja pallo lentää sen seurauksesta eteenpäin. Niin ikään kuin tuossa se potku on se suhteellinen toiminta ja sitten se funktionaalisuus voidaan miettiä esimerkiksi sitä kautta, että mitä kovempi se potku on, niin sitä pidemmälle se pallo lentää. Tai sitten tuommoisen sotkuisen tilan tapauksessa niin me voidaan lähteä ensin hahmottaa sitä, että mistä kaikista tavaroista tämä sotku koostuu. Lähtee vaikka pohtimaan, että osa siellä on ihan roskia, osa siellä on ehkä leluja, osa siellä on ehkä käyttötavaroita, vaatteita. Ja lähtee sitä kautta sitten miettimään, että mikä olisi järkevin mahdollinen tapa siivota nämä sotkut sitten sieltä huoneesta. Sitten meillä on tämä algoritmin, eli toimintaohjeen noudattaminen. Eli se on myös yksi ohjelmoinnillisen ajattelun osa-alueita. Ja hyvin tämmöinen meille kaikille arjesta tuttu esimerkki algoritmin, eli toimintaohjeen noudattamiseen, on esimerkiksi reseptit. Nehän on tällaisia hyvin, hyvin vanhoja algoritmeja, mitä ihmiset on toisillensa välittänyt, että me osataan tehdä tietyt toiminnot tietyssä järjestyksessä, että me saadaan meidän ongelma ratkaistua. On se ongelma sitten pullan leipominen tai vaikka tässä tapauksessa on bagelin tekeminen. Mutta reseptissähän meille on kerrottu aika selkeästi, että mitä kaikkia osa-alueita siihen kuuluu. Ja sen jälkeen meillä on selkeä toimintaohje siitä, että missä järjestyksessä mikäkin laitetaan ja mitä ikään kuin toimintoja siellä välissä sitten tulee. Ja lapsille ihan samalla lailla, jos on jonkunnäköisiä leipomisaktiviteetteja, mitä voidaan tehdä tai tehdään vaikka taikataikinaa tai muuta vastaavaa, niin sen voi ikään kuin samalla ottaa ajatukseksi, että me voidaan eheyttää siihen toimintaan samalla myös algoritmisen ajattelun periaatteita. Sitten totta kai siinä, missä algoritmeja ensin harjoitellaan noudattamaan, se on se ikään kuin helpompi osa-alue, niin seuraavaksi voidaan lähteä pohtimaan, että miten me osattaisiin itse näitä algoritmeja luoda. Ja yksi semmoinen mahdollinen tapa lähestyä sitä on ottaa joku tämmöinen lapsille hyvin tuttu
arkinen toiminto, on se sitten hampaiden pesu tai vaikka käsien pesu. Ja me voidaan siinäkin käyttää tämmöisiä toimintakortteja apuna, ja lapset ikään kuin voi sitten lähteä kortteja laittaa järjestykseen sen mukaan, että miten heidän mielestä ne toiminnot asettuu suhteessa toisiinsa. Ja jos kyseessä on vaikka käsienpesu, niin mehän voidaan testata sitten meidän ohjeen mukaan, että onnistuuko se käsienpesu, jos me seurataan sitä ohjetta sillä tavalla, kun me ollaan kortit järjestetty. Ja sitten totta kai mitä edistyneemmät, enemmän lapset on saanut harjoitella algoritmisen ajattelun taitoja, niin niitä voidaan lähteä sitten luomaan niitä ohjeita itse ihan alusta alkaen. Yksi kans semmoinen oikein kiva, mistä lapset mun kokemuksen mukaan monta kertaa on tykännyt, niin on tämmöinen niin sanottu robottileikki, missä lasten tehtävä on ohjelmoida joko opettajaa, aikuista tai sitten toista lasta. Ja siinä voi olla tavoitteena vaikka kirjan vieminen kirjahyllyyn, ja sitten pitää miettiä, että millaisia komentoja tälle ihmisrobotille pitää antaa, että se kirja sitten sinne hyllyyn lopulta päätyisi. Sitten me linkitty tänne algoritmisen ajattelun taitoihin tämmöinen toistuvien toimintatapojen havaitseminen. Ja tässä mä käytän esimerkkinä nyt sit ihan tällaista murojen syömistä. Ja jos me mietitään, että millaisia osa-alueita meillä siinä murojen syönnissä voisi olla, niin se lähtee ihan siitä, että laitetaan murot kulhoon, kaadetaan kulhoon murojen päälle maitoa, viedään lusikka kulhoon, viedään lusikka suuhun ja toistetaan tätä niin kauan, kunnes kulho on tyhjä. Eli tässä meillä tämmöinen toistuva toimintatapa on tämä vie lusikka kulhoon, vie lusikka suuhun. Ja sieltä me huomataan, että sitten tämä vie lusikka kulhoon, vie lusikka suuhun ja toista, kunnes kulho on tyhjä, on tämmöinen toistuva toimintatapa. Eli niitä ei kannata ikään kuin komentoina kirjoittaa kauhean pitkälle, vaan siihen kannattaa sitten antaa tämä ikään kuin ehdollisuus siihen, että tätä tiettyä toimintoa toistetaan niin kauan, kunnes kulho on tyhjä. Ja siitä päästäänkin sitten katsoa niitä ehdollisuuksien havaitsemisia. Eli tämä tiettyjen ehdollisuuksien havaitseminen kuuluu myös osana algoritmisen ajattelun taitoja. Liikennevalot, erittäin arkinen esimerkki siitä, että miten meidän algoritmiin vaikuttaa tietty ehdollisuus. Eli jos meillä on tavoite, ongelma päästä tien yli, niin silloin me toimitaan sen mukaan, että minkä värinen valo meille palaa. Jos mietitään nyt jalankulkijoiden tilannetta, niin ehdollisuus on se, että jos siinä palaa punainen valo, niin silloin ikään kuin meidän algoritmi muuttuu niin, että pysähdytään paikalle ja odotetaan, kunnes valo vaihtuu vihreäksi. Sitten se toinen ehdollisuus siinä on, että jos se valo on vihreä, niin saa jatkaa kävelyä tien yli. Toisena tämmöisenä lasten kanssa käsiteltävänä ehdollisuutena voi olla esimerkiksi säähän liittyvät kysymykset. Eli voidaan tarkastella sitä, että jos ulkona paistaa aurinko, niin ei tarvitse ottaa sateenvarjoa tai kumisaappaita tai kurahousuja ja sadetakkia päälle. Tai sitten jos me havaitaan, että ulkona sataakin vettä, niin silloin meidän ehdollinen algoritmi muuttuu niin, että meidän pukeutumiseen tulee sitten ne sadevarusteet mukaan. Mutta loppupeleissä ohjelmointia kannattaa ajatella myös sitä kautta, että se on väline saavuttaa uusia ajattelun tapoja. Ja sitä ajatellen, että algoritminen ajattelu on pohjimmiltaan ongelman ratkaisemista, niin silloin myös sillä, että meillä on kyky purkaa ongelmia osiin, järjestellä ehkä näitä osia eri tavalla, löytää toistuvuuksia, löytää ehdollisuuksia. Me voidaan löytää sieltä ihan uusia tapoja myös lähestyä tämmöisiä joko arkisia tai vähemmän arkisia ongelmia. Ja siinä, missä meidän maailma kuitenkin koko aika vahvasti digitalisoituu, niin se, että meillä on kyky ymmärtää sitä, miten algoritmit ainakin edes periaatteen tasolla toimii, niin on kyllä äärimmäisen tärkeä tulevaisuuden perustaito. Eli en missään tapauksessa sano sitä, että jokaisen olisi opeteltava ohjelmoimaan, mutta sanon sen, että jokaisen olisi kyllä ehdottomasti tärkeää ymmärtää, että mikä siellä meidän arkisten laitteiden takana on, mikä se toimintaperiaate on, ja ennen kaikkea ymmärtää se ihmisen rooli siinä. Eli mikään laite tai ohjelmisto ei tee mitään
mitä joku ihminen ei olisi käskenyt sitä tekemään, lukuun ottamatta sitten AI-teknologiaa, joka on sitten jo ihan oman luennon aihe. Mutta se myös, että me annetaan lapsille mahdollisuus innostua ohjelmoinnista ja sen mahdollisuuksista, niin avaa lapsille ihan uudenlaisia tapoja ilmaista itseään ja luovuuttansa. Se voi näyttäytyä esimerkiksi tällaisten yhdessä digitaalisesti pelattavien pelien, yhdessä digitaalisesti rakennettavien maailmojen muodossa, joka ikään kuin on sitten tässä Minecraftinkin tapauksessa ikään kuin tämmöinen perinteinen palikkaleikki, joka on viety digitaaliseen muotoon, mutta missä ne samaiset palikkaleikin ominaisuudet vahvasti on mukana. Tai sitten esimerkiksi, jos me mietitään digitaalista taidetta ja minkälaisia mahdollisuuksia se voi meille avata, niin ikään kuin annetaan lapsille mahdollisuus myös ohjelmoinnin kautta ilmaista itseään ja luovuuttansa. Mutta se, mikä tämmöisessä ohjelmoinnissa, algoritmisessa ajattelussa pienten lasten tapauksessa on tärkeää, niin olisi juurikin se, että me esiteltäisiin toiminnallisesti ja leikin kautta lähtien niistä arjen algoritmeista, lapsille tutuista toiminnoista, pukemisesta, hampaiden pesusta, pullan leipomisesta. Sieltä lähtien näitä algoritmisen ajattelun periaatteita. Ja sitä kautta sitten tarjotaan lapsille mahdollisuus innostua, kiinnostua, ilmaista itseään ja luovuuttansa mahdollisimman moninaisin tavoin. Suurkiitos teille mielenkiinnosta. Pahoittelen ylitin aavistuksen mun aikani, mutta mut saa kiinni osoitteesta jenni.vartiainen@helsinki.fi. Sinne mielelläni otan osallistujiltakin postia ja yhteydenottoja. Kiitos paljon tästä.